Tästä starttaa Traders Clubin syyskausi. Tervetuloa! Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka jälleen kerran keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Tarkkasilmäisimmät ehkä huomaa, että me ollaan vähän erityyppisessä setupissa, missä normaalisti. Et ennenhän meillä oli semmoinen hyvin vaalea ja oltiin sen yhden pitkän pöydän ääressä, mutta nyt studio on vähän järkkäyty uudemman kerran ja tässä ollaan. Ja tää on itse asiassa omasta mielestäni aika tyylikäs. En mä tiedä, näkyykö se sinne kameran toiselle puolelle kuinka hyvin, mutta tässä ainakin tuntuu ihan eriltä kuin miltä silloin kesällä, kun tehtiin viimeksi jakso. Hyvää duunia. Sillä aikaa, kun mä oon lomailu, niin sä oot tehnyt uuden studion tänne. No, tää nyt oli vaan tällainen. En mä ihan yksin tätä tehnyt. Mutta toivon mukaan tää on vähintäänkin ihan yhtä hyvä studio kuin ennenkin. Ja sisältöhän nyt totta kai ihan samaa vanhaa tuttua huttua. Totta kai aiheet ja aihepiirit vaihtuu viikko viikolta, mutta Jukka on täällä tarjoamassa taas kaiken näköistä slaidia ja tietämystä sen suhteen, että mitä markkinoilla tällä hetkellä tapahtuu, mitä seuraavaksi kannattaa tarkkailla markkinoilla ja mitä sun kannattaisi siellä markkinoilla ylipäätään tehdä. Ja tuttuun tapaan niin lähdetään sillä liikkeelle, että mitä indekseille tällä hetkellä kuuluu. Viimeis kesällä, kun tehtiin jonkinmoista katsausta tuonne markkinoihin, niin silloin tultiin nostaneeksi näitä tasoja, mitkä tässä on punaisella ja vihreällä vaakaviivalla piirretty. Eli ne oli semmoiset niin turvatasot, että jos sitä alemmas mennään täällä SP500-tasessa, niin sen jälkeen voidaan myös laittaa vähän karhusemmat lasit päähän, mutta sitä ennen niin pysytään suhteellisen longina. Totta kai ehkä pientä jotain shorttiveiviä voi silloin tällä ottaa, mutta pääsääntöisesti ollaan nousumarkkinassa ja edelleen ollaan hyvin kaukana tuosta 4200-tasosta. Nyt ollaan tuolla 4,5 tonnin hujakoilla. Toki nyt ollaan pari viikkoa tultu tässä alaspäin. Et näkisikö sä, että tämä on tämä pari viikon korjausliike tässä vai jatketaanko vieläkin hetken alaspäin? Se on $1000 kysymys tällä hetkellä. Eli tosiaankin ollaan hyvin selkeissä nousutrendeissä näissä jenkki-indekseissä kaikissa ja silloin koitetaan etsiä niistä korjausliikkeistä niitä ostopaikkoja. Aina vaikein kysymys on se, että kuinka pitkään se korjausliike kestää ja kuinka syvälle korjataan. Tällä hetkellä justiinsa koputellaan tätä 50 liukuvaa tässä ja se olisi periaatteessa ihan looginen paikka löytää sitä tukea jostain näiltä tasoilta suurin piirtein ja sen takia itse varmaan alan tässä tänään kasvattamaan oman salkun osakepainoa ja etin sinne semmoisia osakkeita, jotka joko on korjannut aika selkeästi niin kuin järkeville tukitasoille, tai sitten ne on ollut jopa vahvempia tässä tämän korjausliikkeen aikana kuin markkina itsessään, joka kertoo siitä suhteellisesta vahvuudesta, ja sitä kautta ne osakkeet yleensä jatkaa vahvoina myös sen jälkeen, kun se markkinatrendi mahdollisesti kääntyy siihen sen vallitsevan päätrendin suuntaan, eli ylöspäin tässä tapauksessa. Mutta tosiaankin tämä supervahva liike, mikä me nähtiin tuossa oikeastaan touko-kesä-heinäkuun aikana, niin tämä on vaan niin kuin ihan terveen näköinen korjausliike tähän mennessä, että jos miettii prosentuaalisesti, että kuinka paljon tässä nyt ollaan tultu tuosta huipusta alaspäin, niin tällä hetkellä se korjausliike on ollut tuommoinen 3,5, ihan maksimissaan melkein 4%. Nasdaqin puolella toki pikkasen enemmän, mutta se myös nousikin vahvemmin, eli tämmöinen tosi niin kuin keskimääräinen korjausliike tässä vaiheessa, jos ei niin kuin syvemmälle mennä. Ja jos historiallisesti katsotaan, niin nämä on yleensä aina hyviä ostopaikkoja näin vahvassa nousutrendissä. Että olisi aika poikkeuksellista, että tämä kääntyy tästä suoraan vahvaan laskutrendiin, mutta toki me ollaan nähty paljon poikkeustilanteita tässä viime vuosina, että koskaan ei tiedä, mutta odotusarvo on ehkä niin kuin suhteellisen hyvä tällä hetkellä, jos lähtee etsimään niitä paikkoja longipuolen tradeille ja lähtee kasvattaa sitä salkun longipainoa. Et siinä mielessä on istunut nyt tässä useamman viikon käsien päällä, enkä ole vielä lähtenyt kasvattamaan sitä longipainoa, mutta nyt voisi olla niin kuin hyvä hetki siihen, kun ollaan nähty jo tämmöinen noin 2 viikkoa kestänyt korjausliike alaspäin. Olisiko se sun longipaino siellä salkussa, niin olisiko se pidempiaikainen longipainotus semmoinen, tiedätkö, että vedetään vaikka vuoden loppuun asti sillä salkulla, vai olisiko se ennemmin semmoinen, että koska nyt ollaan nähty rajun nousun jälkeen jonkinnäköinen korjausliike, niin on todennäköistä, että korjausliike saattaisi olla lähellä, että se voisi olla semmoinen joku, sanotaan, tiedätkö, taas 1-2% pomppu, josta voisi saada jotain hyvää itselleen, ja sen jälkeen taas katsottaisiin peliä uudestaan, vai kuinka pitkää treidi sä ajattelit?
Joo, tässä tosiaankin varmaan puhutaan ennemminkin parin viikon treidistä maksimissaan, ei mistään loppuvuoden treidistä. Itse uskon, että nyt nämä kuukaudet, mitkä on tällä hetkellä käsillä, elo, syys, lokakuu, ne on yleensä kausivaihtelun kannalta ne heikoimmat kuukaudet ja jonkunlaista tämmöistä sivuttaisliikettä, korjausliikettä voidaan nähdä tässä markkinoilla, eli ennemminkin mennään sivuttain, mikä tarkoittaa sitä, että se tarjoaa luultavasti sekä longia että shorttipaikkoja tässä seuraavien kuukausien aikana, ja ehkä se järkevä targetti on tosiaankin sieltä, jos korjausliike on nyt toi 3,5%, niin ehkä semmoinen niin 2,5% ylöspäin, ehkä 3% ylöspäin on semmoinen niin turvallinen targetti sille omalle longitreidille, eli tonne aika lähelle noita huippuja, jos mietitään sitä, että vähän niin kuin tehdään tämmöistä rangea tuossa hetken aikaa, että ei juuri mennä minnekään suuntaan, vaan hetki huilaillaan ja sulatellaan tätä vahvaa nousua, mikä tuossa taustalla näkyy. No nyt kun on taas pitkä aika, kun viimeksi tehtiin jaksoa, niin voisi melkein katsoa kaikki indeksit läpi samalla rahalla, niin lähdetäänkö Nasdaqista liikkeelle? Joo, tosiaankin, eli Nasdaqista näkee, että se on ollut selkeästi vielä SP500-indeksiä vahvempi, ja tämä nousu on ollut prosentuaalisesti huomattavan paljon suurempi, mutta toki myös tämä korjausliikekin on ollut pikkasen vahvempi, ja niin kuin täällä nähdään, niin tässä ollaan tultu pikkasen tuon 50 liukuvan alapuolelle jo, mutta ennemminkin näitä teknisiä tasoja, kun lähtee hakemaan, niin tuo SP500-indeksi on yleensä se ikään kuin pääindeksi, jonka teknisiä tasoja markkina noudattelee hieman vahvemmin kuin yksittäisen muun indeksin. Mutta tässäkin tämmöinen terve korjausliike on käynnissä ja ostopaikkoja ennemminkin etsii myös tämän indeksin kohdalta. Ja sitten ne heikommat indeksit, eli Russell 2000-indeksi esimerkiksi, niin tästähän me viimeksi puhuttiin, että ei oltu päästy kovin kauas tästä 200 liukuvasta keskiarvosta, mutta nytten viime jakson kuvaamisen jälkeen nähtiin tämmöinen supervahva liike myös täällä pienyhtiöiden osalta, ja sitä kautta se tekninen kuva on ikään kuin parantunut siellä, että ollaan noussut tänne, voisi sanoa tämän rangein yläpäähän, missä käytiin silloin alkuvuodesta sekä silloin viime kesänä, eli tasan vuosi sitten suurin piirtein käytiin näillä tasoilla. Ja mitä lähempänä ollaan tätä ikään kuin rangein huippua, niin sitä paremmaksi se tekninen kuva kääntyy. Toki nyt ollaan nähty tämä parin viikon korjausliike, mutta tämä voisi olla nyt semmoisilla tasoilla, missä tämä kääntyy takaisin tänne niin kuin rangein ylälaitaan, ja sitä kautta se tekninen kuva alkaa paranemaan myös tällä puolella. Mutta niin kuin huomattavaa kehitystä tässä on ollut se, ja mikä on niin kuin ollut positiivista, että tosiaankin vihdoin päästiin tänne joka paljon kauemmas tästä 200 liukuvasta keskiarvosta, mikä tarkoittaa sitä, että kun mennään tässä päiviä eteenpäin, niin tämä koko ajan kääntyy enemmän ja enemmän nousevaksi tämä 200 liukuva keskiarvo täällä, ja sitä kautta se sitä teknistä kuvaa hieman parantaa, ainakin niin kauan, kun tästä ei nopeasti valahdeta takaisin tänne lähelle 200 liukuvaa keskiarvoa. Että tässäkin pätee sama, mistä puhuttiin siellä SP500 puolella silloin maalis-huhtikuussa, että mitä kauemmin ollaan siellä rangein ylälaidassa, niin sitä todennäköisemmäksi se muodostuu, että se rangein ylälaita rikotaan ja jatketaan ylöspäin, niin kuin sitten kävi tuossa touko-kesä-heinäkuun aikana siellä SP500 puolella. Entäs Eurooppa? No Saksahan on mennyt aika samalla tavalla kuin miten nämä jenkki-indeksit on mennyt, eli pysytellyt hyvinkin vahvana, ja tuossa pari viikkoa sitten maanantaina 31.7. tehtiin kaikki aikojen huiput, eli toisin kuin jenkki-indeksit, niin Saksassa kuitenkin päästiin jo ATH-lukemiin, ja niitä ollaan käyty kopsauttelemassa useampaa kertaa tässä kesän aikana, ja täälläkin samantyyppinen korjausliike on nyt käynnissä, mikä Jenkeissä on. Täällä ehkä se erotuksena, että kun tämä Saksan vahvuus oli etenkin silloin heti lokakuun pohjan jälkeen, ja se suurin osa tästä nousu tapahtui tuossa jo helmikuuhun mennessä, niin samaan aikaan, kun indeksi on ollut selkeästi sen 200 liukuvan keskiarvon päällä, niin se on ehtinyt lähteä kiertymään tänne ylöspäin se 200 liukuva jo enemmän kuin tuolla jenkki-indekseissä, ja sitten se tukitaso täällä nousevalla 200 on jo paljon lähempänä, ja tässä voisi olla hyvä ostopaikka, etenkin jos tässä nähdään vielä pari laskupäivää ja tullaan lähemmäksi 200 liukuvaa keskiarvoa, niin tämäkin voisi olla ihan ostamisen arvoinen paikka tuolla Saksan indeksissä. Ja jos hypätään vielä Saksasta Suomeen, niin näitä ainoita heikon näköisiä indeksejä löytyy täältä, eli taas tänään tehdään oikeastaan 52 viikon pohjia täällä indeksissä lukuun ottamatta ihan lokakuun pohjaa, ja tämä on kyllä niin kuin superheikon näköinen ja niin kuin todella yllättävää, että näkee näin isoa eroavaisuutta näissä indekseissä, että usein kuitenkin seuraillaan, jos ei jenkkejä, niin vähintäänkin Saksaa, mutta Suomen toimialan jakauma vaan on superheikko, ja
samaan aikaan monilla noista ne meidän päälistan yhtiöistä, etenkin niistä isoimmista yhtiöistä, on isoja haasteita ja se on kyllä vetänyt tämän Helsingin indeksin laskuun ja siinä on myös varmaan niin kuin se momentum-tekijä, että sitten kun se momentum on niin heikko, niin sijoittajat hieman karttaa tätä Helsinkiä ja se ehkä lisää vielä niin kuin painetta tänne Helsingin indeksin puolelle. Se on harmi, että tämä meidän kotimarkkina on näin heikko ollut tuon Venäjän hyökkäyksen jälkeen, että nuo muut indeksit tuntuu olevan parempia niin kuin treidatessakin, että tässä niin kuin Helsingin pörssin, kun tämä on tämmöinen niin kuin sivuttaisliike, niin on vaikea löytää mitään selkeitä niin kuin pelipaikkojakaan, kun taas sitten jossain noissa nousujohteisissa jenkki-indekseissä vaikka, niin siellä taas helposti voi löytää niitä ja pystyy haarukoimaan edes jonkinnäköistä pelipaikkaa, mutta tässä niin tämä on vähän niin kuin sellainen no man's landia, että kuka tässä nyt sitten oikeastaan johtaa, että onko ne härät vai karhut? Nimenomaan, että tämä on aika vaikea lukea, että onko tämä nyt niin kuin laskutrendissä tällä hetkellä vai onko tämä tosiaankin tässä sivuttaisrangeissa, jos miettii näitä viime vuonna tapahtuneita pohjia ja ennemminkin niin kuin ollaan niin kuin näiden tasojen ja tämän rangein ylälaidan, eli näiden tasojen välillä suurin piirtein tässä vaan niin kuin heilutaan. Että tämä on tosi vaikea lukea ja etenkin, koska se korrelaatio on yleensä paljon vahvempi noiden globaalien indeksien kanssa, jota kautta niin kuin niitä pomppupaikkoja voi vähän niin kuin, tai on yleensä voinut haistella myös tuonne Helsingin puolelle, niin nytten kun tämä kulkee niin eri suuntaan tämä indeksi, niin on aika vaikea asettaa niin kuin teknisen analyysin näkökulmasta niitä tasoja, että missä tätä indeksiä voisi ehkä koittaa hakea sitä pomppuun, niin ennemmin ehkä lähtee sinne yksittäisten osakkeiden kohdalle sitten ja hakee sieltä niitä tärkeitä teknisiä tukitasoja ja sitä kautta lähtee hakemaan niitä longitradeja täältä Helsingin puolelta, jos niin kuin haluaa hakea nimenomaan täältä Helsingin pörssistä niitä longipaikkoja. Koska tämä on selkeästi niin kuin muita pörssejä tällä hetkellä heikompi, niin sen takia luultavasti ne paremmat longipaikat kyllä löytyy muualta kuin näistä Helsingin pörssin osakkeista tällä hetkellä. Siitä huolimatta mä mielellään kuulisin, että onko joku katsojista löytänyt Helsingin pörssin osakkeesta nimenomaan jotain näppärää paikkaa jossakin osakkeessa semmoiselta tukitasolta, mistä mahdollisesti voisi saada pomppua. Voitaisiin saada siihen kiva semmoinen kommentti rypäs siihen videon alle ja katsoa, että jos siellä on oikeasti ihan hyviä pelipaikkoja, niin voidaan niitäkin käydä täällä jaksoissa läpi. Kyllä, ja kyllähän aina niin kuin pörsseistä löytyy niitä vahvojakin osakkeita, vaikka selkeästi niin kuin indeksistä voi lukea, että valtaosa on tällä hetkellä heikkoja. Et jos katsoo vaikka jotain Kempowerin kurssikäyrää, niin sehän on ollut nousutrendissä koko viime vuoden laskumarkkinan ja tarjonnut kyllä niitä longipaikkoja, koska se on ollut suhteellisesti vahvempi osake ja se on jatkanut sitä omaa trendiä ylöspäin. Että aina on mahdollista niitä yksittäisiä vahvoja osakkeita löytää myös niin kuin yleisesti heikosta indeksistä. Mutta tässä oli varmaan indeksikatsaus ja ehkä voitaisiin katsoa vielä toi Bitcoin, koska siihenkään ei olla vähän aikaan palattu. Tämä Bitcoinin kurssikäyrä on aika mielenkiintoinen siinä mielessä, että tämä volatiliteetti on tuntunut niin kuin tässä viime kuukausien aikana hävinneen tästä kokonaan. Ja tämä on ollut aika tämmöisessä tasaisessa sivuttaisliikkeessä, joka loppupeleissä tämän oikeastaan 100% nousun jälkeen tuolta viime vuoden pohjista on aika tervettä kehitystä, että nimenomaan toi sama, mitä tuossa äsken puhuttiin, että ollaan tämän ikään kuin viimeisen vuoden rangein ylälaidassa ja täällä mennään sivuttaisliikkeessä, mikä sitä teknistä kuvaa periaatteessa koko ajan parantaa ja meillä on vahvasti nouseva 2 liukuva keskiarvo tällä hetkellä, joka lähestyy hintaa. Eli käytännössä tästä voisi löytyä semmoisia hyviä ostopaikkoja. Jos miettii, että minne tämä Bitcoinin nousu on tyssännyt, niin tähän 30 000 dollarin tasoille ja se on aika looginen paikkakin, jos katsoo niin kuin vielä isompaa kuvaa tässä. Tässä käytännössä näkee, jos piirretään tähän 30 000 ja 35 000 välille tämmöinen boksi, kuinka tärkeä tämä taso on Bitcoinissa ollut, eli tosiaankin sen jälkeen, kun tästä breikattiin ylöspäin ja käytiin tuolla yli 60 000, niin palattiin siihen ja löydettiin tukea sieltä. Senkin jälkeen, kun tehtiin vielä uudet huiput, niin palattiin siihen ja löydettiin tukea, eli sitten sen jälkeen vasta seuraavalla yrityksellä mentiin sitten läpi, niin tämä on selkeästi ollut teknisesti tärkeää. Vähän 30 000 päällä olevat hintatasot, eli siitä nytkin ollaan löydetty sitten vastusta, kun sitä ollaan tultu muutaman kerran hakkaamaan ja seuraavan kerran, jos ja kun Bitcoin siihen vahvaan nousutrendiin lähtee, niin uskon, että kun tuo 35 000 suurin piirtein rikotaan ylöspäin, niin ollaan valmiita lähtemään siihen seuraavaan, ehkä supersykliin, jos näin voi sanoa, ja haastamaan sitten noita aikaisempia huippuja tonne, että jos Bitcoinissakin on monta tekijää tällä hetkellä, jotka on aika positiivisia ja niin kuin pidemmän
aikavälin katalyyttejä sille vahvalle hintaliikkeelle. Et ensi vuonnahan meillä taitaa olla tuossa kevään puolella jo toi seuraava Bitcoinin halving, joka on yleensä ollut aina aika vahva aika tuolle Bitcoinille vähän ennen halvingia sekä halvingin jälkeen. Ja sitten on tosiaankin toi ensimmäinen Jenkki-ETF, joka jos hyväksytään, joka perustuu tuohon aitoon Bitcoinin, ei niihin futureihin, niin sekin on semmoinen tekijä, joka näitä institutionaalisia sijoittajia ja tavallisia yksityissijoittajia varmasti tuo paljon taas tuohon Bitcoiniin. Ja tässä on selkeästi ollut havaittavissa semmoista, että toi Bitcoinin asema ikään kuin omana omaisuusluokkanaan on pikkuhiljaa vahvistumassa siten, että isommatkin sijoittajat, jotka ei ehkä aikaisemmin ole ollut mukana Bitcoinissa, niin alkaa allokoimaan pienen tietyn osan siitä omasta portfoliostaan myös tuonne kryptojen puolelle ja pääasiassa Bitcoiniin, joka ehkä on merkki siitä, että tämä Bitcoin seuraavan vuoden aikana saattaa lähteä tästä selkeäseen nousukiitoon. No se varmaan riittää tällä kertaa näistä käppyröistä. Mähän on tässä kesän aikana askarellut vähän semmoista pientä niin kuin sanakirjatyyppistä videosarjaa, että varmaan monet, jotka katsoo Traders Clubia, niin ei välttämättä ihan täysin aina pääse kärryille siitä, että mitä nämä kaikki liukuvat keskiarvot ja tuki- ja vastustasot sun muut on, niin toivon mukaan nyt tässä syksyn aikana mä saan julkaistua niitä, ja ne on semmoisia muutaman minuutin mittaisia, missä käydään aika päällisin puolin läpi, mutta hyvin käytännönläheisesti just sitä, mitä me täällä Traders Clubissa käydään, eli jos tämä ei niin kuin ole tähän mennessä oikein uponnut, niin toivon mukaan sitten jatkossa tämän videosarjan myötä, niin säkin pääset helpommin ainakin mukaan, mistä täällä oikein jutellaan. Mutta sen jälkeen varmaan voitaisiin käydä katsoa niitä sun slideja, eikö vaan? Tehdään näin. Ja sitten slaidikimaran pariin. Tässä kun ollaan nähty vahvaa nousua markkinoilla ja nyt on ihan pari viikkoa tultu alaspäin, tuolla niin kuin Jenkki-indekseissä ainakin, niin on tullut taas paljon niin kuin karhuargumentteja esiin ja karhut nostaa taas päätä, että okei, nyt tämä nousu oli tässä. Ja ensimmäisenähän tässä on nyt tämä korkokäyrän kääntyminen. Niin haluatko ihan alkuun selittää, että mitä tämä korkokäyrän kääntyminen tarkoittaa ja miten se oikeastaan vaikuttaa nyt sitten markkinoihin? Joo, eli tosiaankin korkokäyrän kääntyminen tarkoitti sitä, että ne lyhyemmät korot on noussut niitä pitkiä korkoja korkeammalla, mikä yleensä tarkoittaa sitä, että odotetaan sen taloudellisen aktiviteetin hiipuvan jossain vaiheessa tulevaisuudessa. Ja tässä on aika mun mielestä havainnollistava graafi, joka kertoo tosiaankin sen, että näissä historiallisissa tapauksissa, kun korkokäyrä on kääntynyt, niin mitä osakemarkkina on tehnyt siitä pisteestä eteenpäin, kun korkokäyrän kääntyminen on tapahtunut. Ja kuten tästä voi huomata, niin usein se osakemarkkina on reagoinut aika nopeastikin ja lähtenyt laskuun, mutta meillä on kaksi hyvää esimerkkiä tuosta vuodelta 1989, eli edes sitä vuoden 90 taantumaa, ja meillä on tämä 06 tapaus, joka edes taas sitä 07-08 taantumaa. Ja kuten näkyy, niin välillä tämä korkokäyrän kääntymisestä se viive voi olla niin pitkä, että se on yli 12 kuukautta ennen kuin osakemarkkina saavuttaa sen huippunsa ja kääntyy alaspäin. Eli nyt vaikka me ei olla sitä korkokäyrän kääntymistä johtunutta tai seuraavaa taantumaa nähty vielä, niin ei vielä kuitenkaan voi täysin huokasta helpotuksesta, että se taantuma mahdollisuus ohitettiin, vaan niin kuin tästä historiallisesta datasta nähdään, niin periaatteessa tässä ollaan vielä siellä niin kuin riskialueella seuraavien kuukausien aikana, ja oikeastaan voisi sanoa, että ehkä niin kuin loppuvuoden ajan on se riski päällä, että osakemarkkina saattaa tehdä sen huipun ja talous vajota siihen taantumaan, joka johtuu siitä, että korkoja on nostettu niin nopeasti, mutta se viive vaan on sen verran pitkä ennen kuin se ehtii välittymään sinne talouteen. Ja tänään käydään muutamia esimerkkejä läpi niistä huolestuttavista piirteistä, mitä tällä hetkellä datasta voidaan nähdä, jotka voi johtaa siihen, että taloudellinen aktiviteetti vähintäänkin hidastuu tai mennään sinne taantuman puolelle. Kysymysmerkki on vielä, että onko kyse vain hidastumisesta vai johtaako se oikeasti siihen taantumaan. Eli itse tosiaankin tällä hetkellä pidän todennäköisempänä, että taantumaan ei mennä, mutta koska kaikkea pitää aina lähestyä tuon skenaarioajattelun kautta, niin uskon, että siihen on kuitenkin hyvä mahdollisuus, kuten viime jaksossa käytiin siinä kesäkatsauksessa sanoin, että noin 30% mahdollisuus on siihen, että vuoden 2024 aikana mentäisiin taantumaan jenkkien puolella. Sähän oot jo tässä joku puoli vuotta puhunut siitä, että nyt kun meillä on korot 15 vuoden huipuissa, vaikka inflaatiokin on niin kuin ainakin päällisin puolin näyttänyt lähtevän hellittämään, niin se, että keskuspankit pitää tämän liian kireän korkoympäristön liian pitkään, niin se tulee vaikuttaa sitten talouteen takapotkulla ja isosti. Ja ilmeisesti siinäkin jotain viitteitä näyttäisi olevan jo. Joo, tämä on tosiaan mielenkiintoista, että nyt voidaan vihdoinkin niin kuin myös datan kautta nähdä, kuinka se alkaa niin kuin potkimaan toi kiristys ja niin kuin tuntumaan tuolla niin kotitalouksien kuin yrityksienkin etenkin lainapäätöksissä. Eli tosiaan nähdään, että lainojen otto
on tipahtanut aika huomattavastikin niin Jenkeissä kuin euroalueella. Eli tässä tosiaankin nähdään sitä, että toi lainamäärän kasvu on itse asiassa kääntynyt negatiivisen puolelle, eli lainoja maksetaan tällä hetkellä enemmän pois kuin mitä niitä otetaan, ja se on yleensä taas talouden kehityksen kannalta heikko signaali. Ja tämä on tosi laajamittaista ja näkyy niin kotitalouksien kuin yrityksienkin puolella. Tässä näkyy toi yritysten puoli, eli niin kuin näkyy Jenkit ja Eurooppa, niin yrityksien lainanotto on jossain määrin romahtanut tänä vuonna, kun korot on noussut niin nopeasti niin korkealle. Eli uusia lainoja ei oteta ja se kyllä hidastaa sitä taloudellista toimeliaisuutta pikkuhiljaa. Et se ei näy suoraan niin kuin seuraavassa kuukaudessa välttämättä, mutta tämä tulee viiveellä nämä vaikutukset sitten tuonne talouden puolelle. Ja vielä kolmas slaidi samasta aiheesta. Eli jos katsotaan vaikka luottokorttilainoja, niin tässä nähdään, että ensimmäistä kertaa pari vuoteen ollaan nyt kuukausitasolla tuolla miinuspuolella, eli ei oteta enää lainoja ja maksetaan niitä edellisiä vaan pois. Ja se johtuu pitkälti siitä kanssa, että nämä kohonneet korot näkyy nyt kaikkialla ja ehkä tuolla luottokorttipuolella se näkyy kaikista nopeiten, koska siellä ne korot päivittyy kuukaudessa toiseen korkeammalle. Itse asiassa Jenkeissä keskimääräinen luottokorttilainan korko on tällä hetkellä yli 20%, eli niin kuin hurjia lukuja. Noi jenkkikorkotasot tällä hetkellä, että siellä mennään melkein 8% siellä asuntolainakoroissa, ja sen takia tällä hetkellä niitä uusia asuntolainoja ei paljon oteta siellä Jenkeissä, että toki pääosa niistä on sidottu niihin korkoihin, millä ne on otettu 30 vuodeksi, jolloin se on aika hidasta se tahti, kun ne päivittyy näille korkeammille tasoille, mutta ei ihme, että asuntokauppa ei käy kovin vilkkaana muuta kuin käteiskauppana, koska harva haluaa ottaa noin korkeata 8% kiinteätä korkoa omaan lainaansa siellä. Ilmeisesti nämä punaisen alueen kohdat tässä graafilla niin on noita taantumakohtia, ja nyt tästä näkee aika nopsaa myös sen, että jos tämä luotonanto supistuu pitkäänkin, niin sitten sen jälkeen se taantuman todennäköisyys ainakin kasvaa. Joo, eli kuten tuosta huomaa, niin aina kun ollaan taantumassa, niin nähdään, että luotonanto supistuu, mutta tuossa on myös noita esimerkkejä useammalta vuodelta, kun luotonanto supistuu hetkellisesti ja ei mennäkään taantumaan. Mutta nyt kun meillä on tuolla tuo ensimmäinen punainen palkki, niin me nähdään jo siitä datasta, että nyt meillä alkaa se riski siitä taantuman tulosta kasvamaan tämän indikaattorin perusteella. Eli sen takia nyt on tärkeää seurata, että mihin tämä kehittyy seuraavien kuukausien aikana. Että jos tämä sama kehitys jatkuu, eli luotonanto lähtee supistumaan, niin se useimmiten on historiallisesti johtanut niihin taantumiin. No nyt kun tämä lainanotto ei oikein maistu kansalaisille ja yrityksille, niin voiko keskuspankki tehdä asialle jotain, ja toiseksi, niin ehtiikö se tehdä jotain? Hyviä kysymyksiä ja se on se mun iso huoli kanssa, että keskuspankki ei ehdi reagoimaan nyt kun ollaan viety nämä korot niin korkealle näin nopeasti ja se tulee niin viiveellä takapotkulla ikään kuin se vaikutus sieltä vasta. Ja vaikka se inflaatio on lähtenyt jo hälvenemään ja viimeksi kun kuvattiin, niin oltiin vielä 4% inflaatiossa. Sen jälkeen saatiin uutta dataa ja tiputtiin enää 3% vuosi-inflaatiotahtiin tuolla Jenkkien puolella. Jos haluttaisiin vielä oikaista sillä reaaliaikaisella asumiskustannusinflaatiolla, niin nähdään, että se on itse asiassa inflaatiotahti enää 0,5% vuositahtia, eli alle Fedin tavoitteen jo. Eli enää ei olisi tarvinnut vähän aikaan kiristää, koska tämä oli täysin laskettavissa tuolta vuositason ja kuukausitason luvuista, että näin tulee tapahtumaan tässä vaiheessa vuotta, että ollaan nähty se inflaation maltillistuminen, eikä olisi ollut enää tarvetta kiristää, niin se riski, mikä koko ajan tässä on viime kuukausina ollut, että kun kiristetään lisää, niin että meneekö se yli, ja koska ne viiveet on niin pitkiä, niin siinä vaiheessa, kun me nähdään, että ollaan menossa kohti sitä taantumaa, niin keskuspankki ei enää kerkeä reagoimaan siihen edes rahapolitiikkaa muuttamalla, vaan ajetaan suoraan sinne taantumaan, koska tehtiin liikaa liian nopeasti ja liian pitkän aikaa. Eli nämä keskuspankkien toimet on itsessään lisännyt sitä riskiä sitä taantumasta ja sen toteutumisesta, koska ne ei enää reagoimaan toiseen suuntaan viemällä sitä korkopolitiikkaa neutraalimpaan suuntaan. Mutta toisaalta nyt, koska inflaatio on laskenut jo sinne tavoitetasolle käytännössä ja tästä kun mennään vielä 9 kuukautta eteenpäin,
niin näkisin, että se tulee entisestään laskemaan tässä 3% tasolta, mikä myös mahdollistaa sen, että sitten jos ja kun mennään sinne taantuman puolelle, niin Fedi kuitenkin pystyy reagoimaan, ja vaikka hetken aikaa ollaankin taantumassa, niin se taantuma luultavasti ei olisi kovin syvä, jos sinne mennään, sen takia, että kuitenkin ikään kuin inflaation hidastuminen on vapauttanut Fedin kädet reagoimaan taas sillä elvyttävällä rahapolitiikalla, ja me tiedetään, mitä vaikutuksia sillä yleensä on ollut osakemarkkinoiden kannalta. Et siinä mielessä tämä taantumaskenaario, vaikka se ei ole vielä niin kuin kaikista todennäköisin skenaario, niin toteutuessaan se luultavasti on kuitenkin suhteellisen lyhyt taantuma. Jos mennään katsomaan noita historiallisia lyhyitä taantumia, mitä osakemarkkina reagoi silloin, niin ne laskut saattaa olla vaan 5-8 kuukautta, ja ne voi olla aika kevyitä ne laskut kanssa, että lähdetään sieltä vähän yli 10% 20%, mikä tarkoittaa sitä, että kun indeksit on jo noin korkealla, niin riippuen siitä, että mikä se on se tämän vuoden huippu, minne ehditään nousemaan ennen kuin sitä mahdollista taantumaa lähdettäisiin hinnoittelemaan, niin mahdollistaa myös sen, että ei koskaan mentäisi niiden viime vuoden pohjien alapuolelle, vaikka mentäisiin taantumaan. Eli jos tämän koko makronäkemyksen vielä kääntää tuonne osakemarkkinaindeksikehityksen puolelle, niin mun oma oletus tässä vaiheessa siitä todennäköisimmästä suunnasta on se, että joka tapauksessa me mennään vielä tänä vuonna jossain vaiheessa uusiin huippuihin, joko tämän vuoden huippuihin tai itse asiassa all-time high-lukuihin tuolla SP500-indeksin puolella, ja sen jälkeen mahdollisesti seuraa sen taantuman hinnoitteleminen, jos se on tullakseen, mutta se ajoittuu ehkä ennemminkin vasta tuonne ihan loppuvuoteen tai siihen vuoden vaihteeseen, milloin se taantuman hinnoittelu alkaa, jos se taantuma tulee, ja se on vielä epätodennäköistä, mutta niin kuin nähdään datan perusteella, mitä tänään käytiin, niin se riski siitä koko ajan kasvaa, ja me saadaan joka viikko ja joka kuukausi nyt uutta dataa, ja sen perusteella voidaan mahdollisimman reaaliaikaisia päätöksiä vetää siitä taantuman todennäköisyydestä ja mahdollista noususta seuraavien viikkojen ja kuukausien aikana. Työmarkkinahan on ollut nyt se tärkein osa-alue siinä, että minkä takia talous ei ole mennyt vielä taantumaan, koska se on pysynyt toistaiseksi vielä vahvana. Ja nyt saatiin taas uusia lukuja Jenkeistä. Ne on edelleen vahvoja, mutta kuten kuvasta näkyy, niin trendi on hieman huolestuttavasti alaspäin tällä hetkellä. Joo, eli tosiaan nyt se ylikuuma työmarkkina on vihdoinkin sen verran antanut periksi, että ollaan palattu siihen aika normaaliin trendikasvuun, eli tuohon vähän alle 200 000 uuteen työpaikkaan per kuukausi. Ja tämä oli tosiaankin nyt ensimmäinen kuukausi, kun sen raportoitu luku oli alle 200 000. No joku voi kysyä, että jos on nyt 3 lukua itse asiassa, jotka on alle 200 000, niin sekä toi heinäkuussa raportoitu että huhtikuussa raportoitu luku, niin ne raportoitiin alun perin yli 200 000, ja sen jälkeen niitä lukuja on päivitetty, kuten usein näissä taloustilastoissa tehdään, että ne ihan viimeiset ja varsinaiset luvut selvii vasta pari kuukautta myöhemmin, kun kaikki revisiot on tehty niihin. Eli tosiaankin nyt ensimmäistä kertaa tiputtiin alle 200 000, ja nähdään kuitenkin, että jo useampi kuukausi ollaan niin kuin raportoitu noita vähän matalampia lukuja, ja sitten se pieni pehmeys ja ainakin tuo trendin suunta on tietysti se huolestuttava merkki tässä. Eli nyt kysymys on se, että jatkuuko tuo trendi laskevana, eli kohta aletaan raportoimaan semmoisia lukuja, jotka kertoo oikeasti siitä hieman heikkenevästä työmarkkinasta, kun vielä ollaan kuitenkin siinä normaali trendikasvussa, mikä se historiallisesti on ollut toi vähän alle 200 000. Ja nyt jos aletaan nähdä raporteissa, ensi viikolla taidetaan saada seuraava työllisyysraportti, niin jos se on vaikka alle 150 000 ensimmäistä kertaa, niin taas voi pikkasen alkaa hälytyskellot soimaan, että okei, nyt alkaa niin kuin data viittaamaan siihen suuntaan, että toi oikeasti on menossa niin kuin sinne heikomman puolelle, ja se voi olla myös semmoinen signaali siitä, että se taantuman todennäköisyys jälleen pitää vähän niin kuin laskea korkeammaksi. Eli taantuman suhteen ollaan vähän niin kuin vaaravyöhykkeellä ja hilkulla sen suhteen, että kunhan tämä työmarkkina pysyy vahvana, niin todennäköisesti meillä ei ole mitään. Tai sitten ehkä siinä oli se luotonantohomma ja kaikki muukin, mutta nyt ollaan niin kuin siinä tavallaan vaaravyöhykkeellä ainakin, että pitää katsoa ja olla tarkkana sen suhteen. Meillähän on ollut yllättävän niin kuin hyvä kurssikehitys tänä vuonna, että jos markkina ei vielä tätä ole hinnoitellut, tätä niin kuin taantuman riskiä oikein kunnolla vielä, sitten meillä oli niin kuin pankkikriisi ainakin olevinaan, kai se ainakin jollain tasolla olikin kriisi, koska siellä kaatui pankkeja. Sitten meillä oli tämä velkakattokriisi, joka tuli ja meni yhtä nopeasti kuin ilmestyikin. Ja nyt mä oon nähnyt myös jotain tämmöistä niin jenkeiset tosi niin budjettialijäämää niin kriisitasolla. Että onko meillä niin taas uusi kriisi sylissä nyt, kun syksy tuli?
Joo, no tosiaankin niin kuin nähtiin, että mitä pankkikriisi ja velkauttokriisi teki osakemarkkinoille, ei yhtään mitään, niin tässä ei nyt olla ehkä ihan samanlaisen kriisin partaalla, vaikka budjettialijäämä Jenkeissä on tällä hetkellä kriisitasolla. Tässä on itse kaksi näkökulmaa. Tässä on vähän jotain härille ja vähän jotain karhuille. Eli tämä on tietysti niin kuin pitkällä aikavälillä huono asia, että budjetti on näin alijäämäinen Jenkeissä, mikä tarkoittaa sitä, että se valtionvelka on vahvassa kasvussa. Mutta lyhyellä aikavälillä, mitä se valtionvelan vahva kasvu tarkoittaa sitä, että valtio elvyttää. Fiskaalielvytystä, eli toi Inflation Reduction Act, mikä tukee vaikka sähköauton valmistajia ja monia muita yrityksiä, sitä, ja erilaisia veron helpotuksia kanssa kansalaisille, niin sitä kautta valtio tällä hetkellä elvyttää. Tästä on ollut aika vähän puhetta, että kun puhutaan, että kiristetään ja korot on korkealla, niin itse asiassa Jenkki-valtio tällä hetkellä elvyttää vahvasti, ja toi Inflation Reduction Act on kuitenkin semmoinen pieni 1 000 miljardin kokoinen elvytyspaketti, mikä tällä hetkellä valuu tuonne talouteen, ja se näkyy tämän budjettialijäämän kautta osittain. Eli sitä kautta siellä on kuitenkin niin kuin näitä tekijöitä, jotka on jäänyt niin kuin ehkä sitten korona-ajalta tämmöisiä poliittisia päätöksiä, että kun saadaan survottua erilaisia elvytyspaketteja läpi, niin niistä ei sitten koskaan päästä ehkä niin kuin oikein eroon, koska se, että vedettäisikin yhtäkkiä ihan nolliin se kaikki elvytys, niin se taas näkyy siellä talouden puolella, niin sieltä on jäänyt semmoinen niin kuin elvytyskierre sitten ehkä tuolla niin kuin fiskaalielvytyksen puolelle päälle, joka ehkä sitä aikaisemmin oli siellä niin kuin keskuspankkien harteilla se elvytyspolitiikka. Ja sitä kautta se on niin kuin lyhyellä aikavälillä kuitenkin ihan positiivinen asia talouden kannalta, että tuo elvytys on käynnissä, ja yksi niistä asioista, mitä tässä pitää kuitenkin niin kuin miettiä sen niin kuin positiivisen tekijöiden kautta myös. Ja sitten jakson viimeinen slaidi, mihin sä oot, Jukka, kerännyt aina oikeastaan viime viikkojen ja kuukausienkin tavallaan tiedon ja sen, että miten sä rakennat sun markkinanäkemystä. Onko tähän tullut nyt kesän aikana, kun viimeistä tehtiin jaksoa, niin ainakin noi tärkeimmät indeksitasot veivattiin uusille tasoille, mutta onko tähän nyt tullut mitään muuta, jos ei nyt oteta huomioon noita tulevia tilastoja ja tapahtumia? Tähän oikeastaan ei tarvinnut tähän jaksoon tehdä mitään muutosta, eli tämä iso makronäkemys näkyy ja on tiivistetty oikeastaan tähän, ja nimenomaan se, mitä tänään käytiin, oli justiinsa toi riskipuolen hommat, eli noin korkojen viivällä tulevat vaikutukset, sekä sitten toi pankkien kiristyvä luotonanto uhkana, joka on ollut tällä slaidilla jo kuukausia, mutta nyt aletaan näkemään niin kuin jo datan valossa, että nyt se todella niin kuin kiristyy, ja se luotonanto on negatiivisen puolella, eli se on sitten se riskiton talouden kehityksen kannalta. Eli tällä kertaa sen isompia muutoksia, eli siirrytään seuraavaksi katsomaan salkkuja. Ja me ei olekaan pitkään aikaan tirkistelty tänne meidän salkkujen puolelle. Viime jaksossa luvattiin, että nyt koska ei katsottu viime kerralla, niin tänään katsottaisiin sitten vähän tarkemmin. Ja voi pojat, siellä on kaiken näköistä taas tapahtunut. Munkin salkussa yllättävän aktiivista ollut nyt kesän aikana, vaikka mä ajattelin, että kun mä olin lomilla, niin silloin mä en varsinaisesti hirveästi tehnyt, mutta sitten mä jotenkin vähän innostuin veivaamaan. Kohta nähdään, miten meni. Ja sitten kun me kumminkin ollaan chattailtu tässä kesän aikana ja muuta, niin aika äskettäin sun salkkuun oli ilmestynyt tämmöinen joku ETF, ja sitten se on joku niinku korko-ETF, niin mistä tässä oikein on kyse? No tosiaankin, kun suuri osa tuosta mun salkun käteisestä on ollut hyvin pitkälti käteisenä, eli raha ei ollut töissä, niin olen miettinyt, että mun pitäisi ottaa jotain tämmöistä korko-ETF:ää ja nimenomaan tuonne Jenkkien puolella, koska siellä toi korkotaso on pikkasen korkeampi, ja olen odottanut sitä, että milloin me saavutetaan huippu tuossa ohjauskorossa, ja koittanut säästää siihen asti ostoa. Ja just sitten, kun mä sain tehty sen oston, niin tapahtuu monta eri asiaa. Eli Jenkkien luottoluokitusta lasketaan ja odotukset taloudellisesta aktiviteetista, inflaatiosta lähtee vähän nousuun. Ja samaan aikaan nuo pitkät korot lähtee nousuun, mikä tekee niin kuin huonoa tolle ETF:lle. Eli kun monta kymmentä viikkoa tässä jaksoin odottaa sitä ostoa, niin viikko liian aikaisin nyt ainakin tuli painetutta ostonappulaa, ja se valahti heti tappion puolelle. Eli tosiaankin tuossa käytännössä tulee sitä varmaa tuottoa noiden korkotuottojen kautta tuossa ETF:ssä, mutta sen hinta elää myös sitten sen pitkän koron tason eläessä. Ja tässä on tämmöinen havainnollistava kuva siitä, että kuinka se elää, ja tässä on oikeastaan aika hyvä, koska tässä on epäsymmetrinen tämä riskituottosuhde. Eli nyt jos mietitään sitä, että toi pitkä korko nousisi tuonne 5%,
niin tässä hävii silloin 11% johtuen sitä koron muutoksesta, mutta jos taas tiputaan tuonne 3%, niin sun voitto on silloin 26% pelkästään sitä korkomuutoksesta. Ja nyt jos sanotaan vaikka, että pitäisi vuoden salkussa, niin sieltä tulisi myös sitten se korkotuotto siihen päälle. Eli siinä mielessä se on vähän tuommoinen epäsymmetrinen riskin trade, joka käytännössä, niin kun, jos oma makronäkemys toteutuu, eli inflaatio pysyy matalana, niin luultavasti noissa pitkissä koroissa on ennemminkin laskupainetta tässä niin kuin pidemmällä aikavälillä. Ja tässä on myös semmoinen niin kuin skenaariomahdollisuus, että jos mennään siihen taantumaskenaarioon, niin mitä todennäköisemmin ne pitkät korot laskee, koska keskuspankit lähtee laskemaan korkoja ja elvyttävämpää rahapolitiikkaa tekemään, jolloin periaatteessa molemmissa tapauksissa se pitkä korko lähtisi laskemaan. Ja sitä kautta tuli sitä tuottoa tuosta instrumentista. Ja toi on nyt semmoinen niin kuin pidemmän aikavälin trade, että toi ei ole viikkojen tai kuukausien trade, kun ollaan tämmöisessä korko-ETF:ssä, vaan se on ehkä semmoinen, joka tuolla salkussa voi olla pidemmänkin aikaa. Tosin, jos tämä makronäkemys osoittautuu vääräksi, niin saatan siitä irtautua aikaisemmin, mutta koitetaan tämmöistä niin kuin makrotreidiä tällä kertaa, vaikka se tuli viikko liian aikaisemmin otettu tuonne salkkuun, niin pidetään se siellä ja katsotaan ennemminkin semmoista, niin kuin, jos markkina elää vielä siihen toiseen suuntaan, pitkä korot vielä nousee jonkun ajan, niin mahdollisesti voisin vielä lisää tuohon treidiin itse asiassa, koska silloin se riskituottosuhde kääntyy entistä edullisemmaksi siitä näkökulmasta, että se korko, jos palautuu sitten toiseen suuntaan, niin tulee tuottoja, mutta niitä tulee varmasti myös sen normaalin korkotuoton kautta tuonne salkkuun. No, korko-ETF on varmaan aika paljon erilaisia tarjolla, niin minkä takia sä päädyit just tähän? Tosiaankin mitä pidemmän juoksuajan koroista puhutaan, sitä suurempi se on se korkotason muutoksen vaikutus siihen ETF:n arvoon. Eli periaatteessa sillä on eniten vipua, mitä pidempiä velkakirjoja siellä on, ja tämä on käytännössä sieltä pisimmästä päästä. Eli tässä on keskimäärin yli 20 vuoden velkakirjoja, joihin tämä ETF sijoittaa. Ja sitä kautta tulee sitä vipua siihen koron muutokseen, millä tässä spekuloidaan. Sitten oli Intrumi salkussa kanssa. Mikäs kikkailu tämä nyt on? Eikö yleensä kannattanut ostaa niitä jotain niin kuin suhteellisesti vahvempia? Tämä näyttää aika kehnolta tämä kurssikehitys nyt ainakin viimeisten vuosien osalta. Niin miten tämä tarttui sinne salkkuun? Joskus pitää yrittää löytää sitä pohjaa, ja tässä oli semmoinen yritys ainakin tällä kertaa käynnissä, ja tämä meni tosi lähelle ja profit targettiin, nyt se on tässä kurssilaskun myötä tullut taas alaspäin. Eli tosiaankin tämä on ollut pitkässä laskutrendissä, mutta etenkin jos katsoo viikkograafia, minkä takia tämä ostonappula tuli painettua, niin tämän superpitkän laskutrendin jälkeen tämä teki tänne tämmöisen hyvän näköisen ostopaineesta kertovan kynttilän. Ja tässä käytännössä niin kuin näkyy, että kun tämä on tehnyt näitä alempia pohjia koko ajan, niin aina tämä seuraava alempi pohja on niin kuin tätä edellistä lähempänä, eli käytännössä tämä laskutrendin kulma on pikkuhiljaa alkanut kääntymään, ja sitten tämä potentiaalisesti kertoo siitä, että se pohja voisi olla jossain näillä tasoilla. Ja tosiaankin sain ostettua sen tuossa noin 74 kruunuun muistaakseni, ja mulla oli tuossa 85 kruunun kohdalla toi myynti, eli se kävi sen 13% suurin piirtein plussalla jo, ihan parista prosessista jäi kiinni enää, että olisi mennyt se myynti läpi ja olisi päässyt treidistä ulos, että tuossa kun tuolla jenkkipuolella melkein oikeastaan kaikki, mitä tuossa kevään ja kesän aikana ostin, niin kaikki olisi kannattaa pitää pidempää ja vähän isompaa profit-targettia, mutta ne myi suurin piirtein 10% tuotolla, niin tietysti tällä kertaa, kun yritti sitä vähän isompaa tuottoa hakea sieltä, niin kävi niin, että käytiin lähellä sitä profit-targettia, 10% olisi saanut sieltä, ja nyt ollaan miinuksella tässä treidissä, mutta käytännössä tämä treidi on validi niin pitkään, ennen kuin rikotaan tämä viimeisin pohja ja tämä ostopaineesta kertova kynttilä, eli roikutaan tässä nyt mukana ja katsotaan, että onnistuuko se pohjaonginta tämän Intrumin kohdalla. No entäs muut salkun tapahtumat? Tuossa ainakin niin kuin kurssigraafin perusteella siellä on jotain tapahtunut, mutta ilmeisesti se ei ainakaan näiden kahden salkkusankarin ansiota ole, että minkä takia toi on noussut jossain välissä. Joo, eli tuossa tosiaankin mentiin heinä-elokuun vaihteesta tuonne uusiin kaikkien aikojen huippuihin ja tämän vuoden huippuihin. Siellä tosiaan oli ihan hyviä treidejä indeksipuolella, siellä oli Bitcoin-longia ja muutamia muita hyviä treidejä, mutta nyt nämä kaksi salkkusankaria on tuonut kehitystä taas vähän alaspäin tässä viimeisten viikkojen aikana. Ja tosiaan tuossa toki näkyy myös se, että se Intrum oli ensin
yli 10% plussalla ja nyt se näyttää olevan 6% miinuksella. Et sekin osittain selittää että minkä takia toi salkku on nyt viimeisen parin viikon aikana vähän dipannut alaspäin. Mutta lähdetään etsimään nyt aktiivisesti, kun syksykausi alkoi taas, niin noita uusia tradeja. Kuten sanoin tuossa markkinakatsauksen puolella tai graafien puolella, niin nyt on varmaan hyvä hetki lähteä täyttämään tuota salkkua. Varmaan ainakin pari uutta riviä saadaan tänään tuonne salkkuun, ja jos markkina laskee vielä entisestään, niin saadaan vieläkin lisää täytettä. Miten sun salkku? Ainakin tämä salkkukuvaaja on mennyt tämmöistä tasasta polkua, eli 2% ylös, 2% alas aina välillä, mutta ei juuri minnekään tässä viimeisten kuukausien aikana. Joo, tämä on ollut vähän tylsä kesätä oikeastaan koko vuosi mun salkun osalta, että ei ole ihan hirveästi liikahtanut, vaikka liikettä kyllä on ollut silloin tällä, mutta jos nyt niin kuin mittaa ihan vaan tuolta vuoden alusta tähän päivään, niin se on tosiaan YTD vähän vajaa 2,5% miinuksella, kun taas sitten indeksit on rallatellut vaikka kuin isojakin lukuja, varsinkin Nasdaq, niin se on vetänyt monta 10% ylöspäin, jos ei nyt tätä viimeisen 2 viikon korjausta oteta huomioon. Mutta kesän aikana mulla tuli sieltä tehty itse asiassa 6 veiviä, tuli ostettua myytyä indeksitasolla nimenomaan, mulla ei ole nyt sitä kuukauden sääntöä ollut tänä vuonna SP500 eikä Nasdaq 100 indeksiin, niin mäkin olen voinut vähän niin kuin tässä kikkailla. Toki mä jotenkin ajattelin, että kun ei ole kuukauden sääntöä, niin se olisi vähän niin kuin semmoinen, tiiäksä, että mun kahleet otetaan pois ja nyt mä voin tehdä vaan pelkästään hyviä tradeja, mutta mä oon oppinut sen, että se on ollut välillä jopa myös semmoinen jarruttava tekijä, että ei tule sählättyä ihan niin paljon, kun on ollut se kuukauden sääntö ja joutunut vähän niin kuin se isompaa kuvaa aina katsoa kerralla. Voidaan mennä graafille katsoa, että millaisia tradeja on tullut tehty. Eli meillä on ollut tässä hyvä nousumarkkina päällä, ja niin kuin jakson alkupuolellakin sanoi, että silloin tällä on ihan hyvä pientä shorttikikkaakin heittää, vaikka ollaan nousumarkkinassa. Ja tässä on 20. kesäkuuta otettu ensimmäinen shortti SP500, ja sen jälkeen se on myyty 26. kesäkuuta. Ja nyt tässä tämä sininen nuoli visuaalisesti ainakin yrittää näyttää sen, että mistä mihin suurin piirtein. Mä en nyt ihan tarkkaan muista noita tasoja, että miltä tuli ostettua, mutta päivätasolla niin suurin piirtein tältä näyttää toi shorttituotteen liike, ja ihan hyvinhän se osui. Suurin piirtein huipusta, suurin piirtein pohjaan. Sen jälkeen tuli otettua 28. kesäkuuta longia SP500, eli nyt kun oltiin saatu toi lasku takaisin tuohon 20 liukuvan tuntumaan, niin otettiin siitä longia SP500 ja myytiin se 7. heinäkuuta. Tässä taas nuoli hienosti kuvaa sitä, että millainen liike siinä on suurin piirtein otettu kiinni. Ja joo, olisin voinut myydä aikaisemmin, mutta mulla tuli sellainen pelko perseeseen, että tuossa vaiheessa, kun toi seuraava huippu tämän mun shorttituotteen jälkeen ei ollut enää hirveästi korkeammalla kuin toi edellinen huippu, niin tuntui siltä, että okei, liike alkaa jarruttaa ja saattaa olla, että vedetään toi korjausliike, mikä nyt on tullut, niin oltaisiin vedettykin jo tuolla, joten päätin irtautua longituotteesta ja otin vaan pienellä tuotolla sen ulos. Okei, no sitten totta kai historia näyttää, että joo, siitähän tuli täydellinen pomppu taas ihan täydellisellä melkein pisteen tarkkuudella kosketus 20 liukuvaan ja siinä ostopainasta kertova kynttilä heti ja siitä sitten lähdettiin kunnon pompulla taas ylöspäin. Et jos olisi jaksanut malttaa vähän pidempään, niin siinä olisi ihan näppärän tuoton silläkin tuotteella saanut, mutta siinä mä en nyt ollut kyydissä enää. Sitten taas pikku shorttikikkaa heitetty. Eli miksi tuli otettu shorttituotetta nyt sitten taas nousumarkkinassa? No, oltiin karattu taas tuosta 20 liukuvalta jonkun aikaa jo, ja sen jälkeen tuohon tuli toi tommonen myyntipaineesta kertova häntä tuohon kovan nousun jälkeen, ja ajattelin, että hei, hinta ottaa pienen huilitauon tässä, ja ehkä korjaa hieman taas tuohon 20 liukuvalle. Otin tässä 17. heinäkuuta shorttituotetta, mutta sen jälkeen sitten päivän aikana hinta pomppasikin tuon edellisen huipun yläpuolelle, joten sitten irtauduin siitä tuotteesta, ettei sen enempää tule turpaa. No, sitten samalla periaatteella saatiin tämmöinen pieni jarrutustilanne taas tuolla indeksitasolla, eli hinta oli tullut kova ylöspäin, saatiin pikkuinen myyntihäntä tonne noin 20. heinäkuuta, otin suurin piirtein näillä kohin tuon shorttituotteen sisään, ja 25. päivä mä sitten hyppäsin shorttituotteen kyydistä pois, koska näytti taas siltä, että okei, tässä on vähän samantyyppinen tilanne kuin aikaisemminkin, eli hinta ei tulekaan alas, vaan jatketaan ylöspäin, joten mielellään pienellä tappiolla ulos ja seuraavan trading kimppuun. No, tässä oli nämä muutamat SP500-vedot, mitä tuli otettua. Nasseen tuli otettu pari samantyyppistä, että yritetty aina vähän haarukoida sitä, että ollaanko nyt taas tämmöisessä pienen korjausliikkeen partaalla, ja sitten kun ollaan tultu tuohon 20 liukuvalle, että olisiko siinä longimahista. Ja nyt sitten tällä hetkellä itse on shorttina Nasseen,
Eli siinä vaiheessa, kun valahdettiin tuon 50 liukuvan alapuolelle, niin periaatteessa silloinhan tekninen kuva heikkenee ainakin jollain tasolla. Ja nyt tällä hetkellä niin tuo 50 liukuva on aika hyvin pitänyt tuota hintaa hallussa sillain, että se ei ole päästänyt sitä tuon 50 liukuvan päälle. Samaan aikaan 20 liukuvakin tulee alaspäin ja ainakin aikaisemmin on pitänyt hintaa hallussaan, joten vähän pieni semmoinen pelko perseessä, että jos tässä nyt tulee joku vähän pitkittyneempi korjausliike. Eli kun Nasdaqin puolella ollaan korjattu se noin 6,5% tuolta ihan huipuista, niin periaatteessa tässä voisi ihan hyvin olla nyt paikka tämän todella vahvan nousun jälkeen sille, että tultaisikin tekemään semmoinen noin 10% korjausliike, eikä sekään vielä varsinaisesti olisi mikään niin kuin maailmanloppu, joka sitten taas veisi sen tuonne jonnekin noin 14 000 päälle. Ja siellä taas sitten, jos ruvetaan katsoa Fibonacci-tasoja ja viikkotasolla ja kuukausitasolla noita liukuvia keskiarvoja, niin sieltä löytyy sitten taas tukitasoja ja siitä syystä tällä hetkellä shorttina. Ja mitä mä nyt opin tässä kesän aikana näistä kikkailuista on se, että ehkä se semmoinen niin kuin osittainen treidin meno tai treidistä poistuminen saattaisi olla ihan paikallaan, että koska yleensä on ollut oikeassa ainakin todella lyhyellä aikavälillä sen trendin suhteen, ja se on se tuote lähtenyt tosi hyvin liikkeelle, koska mulla on aina tosi tiukalla stopilla ollut ne tuotteet valittuna, niin siinä on ihan hirvittävä vipu, jonka jälkeen niistä saattaa tulla ihan päivän aikanakin 100% tuotto, niin mitäs jos siinä vaiheessa ottaisikin sitten vaikka puolet pois, tai sitten jotain muuta, jonka jälkeen jättäisi sinne jonkinnäköisen hännän vielä roikkumaan, että jos se jatkaa oikeaan suuntaan, niin sieltä tulisi vielä lisää tuottoja, mutta ei ainakaan kävisi niin, että sitten sen pienen oikean suunnan jälkeen tulisikin sitten se väärä suunta ja menisi aina vaan knokki joka tuote, niin kuin mulla herkästi tuppasi käymään tuossa kesän aikana. Ja ehkä toinen huomio, että nyt kun ollaan selkeästi oltu siinä vahvassa nousutrendissä, niitä shorttitreidejä oli ehkä vähän liikaa kuitenkin siellä. Niin suhteutettuna kyllä, just näin. Että se ehkä se, niin kuin sä aina sanot, että jos ollaan nousutrendissä, ota longitreidejä, jos ollaan laskutrendissä, niin ota shorttitreidejä. Että nyt tuossa oli ehkä tavallaan, meni semmoisen niin kuin, ei nyt skalppaamisen puolelle, mutta semiskalppaamisen puolelle, eli pyritään löytämään jokaista huippua ja pohjaa, kun periaatteessa voisi vaan yrittää etsiä niitä hyviä longipaikkoja, eikä niin, että olisi vispaamassa ja veivaamassa koko ajan jompaan kumpaan suuntaan. Nyt ollaan varmaan kellotettu kyllä sen verran jo minuutteja tälle jaksolle, että ehkä hyvä lopetella pikkuhiljaa, koska muuten te ette enää jaksa sillä toisella puolella. Ja hei, samat vanhat tutut jälleen kerran, vaikka onkin syyskausi startannut, niin pistä tykkäystä, pistä kanavaa tilaukseen. Meillä on tässä muutenkin Nordnetin sisältö syksy lähtenyt käyntiin. Meillä on Rahapodia, on Titaaneita ja on Oksaharju osavuosikatsausta ja kaikkea muuta siltä väliltä, niin et missaa sitten mitään. Muistakaa pistää kommenttia, oliko tämä studio yhtä hieno sieltä toiselta puolelta kuin miltä tämä tuntuu täällä niin kuin meidän tykönä. Tämä niin kuin fiilis on aivan eri kuin silloin viimeis, kun tehtiin kesällä jaksoa. Ja totta kai aihe ja vierastoiveita. Nyt meillä alkaa tässä uusi kausi taas vähän niin kuin starttailee, niin pistäkää kommenttia, mistä haluaisitte kuulla, ketä haluaisitte vieraaksi, niin sitten taas mahdollisuuksien mukaan niin pyritään toteuttamaan. Ihan normaalin tapaan taas, niin mitäs sä Jukka aina tähän loppuun sanot? Hyviä treidejä. Ensi kertaa. Morjens! Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.